päivää. Tämä on video niin ilmastonmuutoksesta. Eli ensinnäkin ilmastonmuutos on niin ihan täyttä soopaa, että siinä on mitään järkeä siinä touhussa, siinä ilmastonmuutosta niin vöyhytyksessä. Nimittäin ilmasto muuttuu sen verran, mitä se muuttuu. Eli täällä on 4 vuoden aikaa, ne vaihtelee. Raamattukin sanotaan, että niin kauan kun maa pysyy, niin niitä ei lopu viluut eikä helteet, eikä kylmistä eikä leikkaamista eikä tämmöistä näin. Ja joka jotain toista väittää, mitä Raamattu sanoo, niin se puhuu soobaa. Että mä en usko mihinkään ilmastonmuutoshömpötyksiin. Että tämä ilmastokretaa, niin se hörehtii ihan joutavia, että niitä harhautetaan. Että miksei ihmiset snaijaa sitä tosiasiaa, että menneisyys, nykyhetki ja tulevaisuus. Ne on kaikki kirjoitettuna elävän Jumalan sanalta, niin Raamatun sivuilla, niin on kirjoitettu kaikki nämä asiat. Kun ne sieltä vaan luet, niin silloin ihmiset snaijaa, miten nämä asiat on. Ja sitten ei sitä Raamattua tarvitse pelätä, että aina nyt pelkää, että se joutuu johonkin salaperäiseen kulttiin. Niin ei semmoisen salaperäisiin kultteihin lähtee ollenkaan, että se menee aikaa sen Raamatun tutkimiseen. Että täällähän on hirveät kasat kaiken maailman kultteja, mitkä väittävät, että juuri meillä on se absoluuttinen totuus. Mutta siinä on sillä tavalla, että kun joku tahtoo tulla oikein niin viisasti, minä tiedän kaikki asiat, niin ei sitten lopulta tiedäkään. Mutta sen verran kuitenkin täytyy sanoa itse, että meikäläinen kyllä tietää sen asian, että ilmastonmuutos, niin se on ihan tätä soopaa. Että Raamattu selkeästi sanoo, että ilmastonmuutos on soopaa, niin se on soopaa. Että nyt loppuu tämä ilmastovöyhdystä, että jokainen muistaa, että viime kesänä oli kesää, että tuli syksy ja nyt tuli tämä talvi. Sitten kun se loppuu, niin sitten voidaan sanoa kyllä, että ilmasto on muuttunut. Että eikä se tule muuttumaan, niin tulette näkemään, että mitään ilmastonmuutosta ei tule koskaan tulemaan. Että kaikki ne on minusta höyrypää tutkijat, ne on pettänyt teitä. Että valitettavasti tilanne on näin, että ihmisiä on jymäytetty pahemman kerran. Mutta Raamattu se ei jymäytä ketään, siinä puhutaan faktaa. Että ottakaa käteen elävä Jumalan sana Raamattu ja tutkikaa sieltä nämä asiat, niin ne selviää kyllä. Että semmoinen tiedote tähän väliin. Ciao.